Mitä SEO eli hakukoneoptimointi on ja miksi se on niin tärkeää? 01. Se on dataan perustuvaa sisällöntuotantoa. Kyllä, ensin tutkitaan ja analysoidaan dataa, jonka jälkeen tehdään SEO-strategia, jonka jälkeen voidaan ruveta tekemään dataan perustuvaa sisällöntuotantoa, jolla on joku myynnillinen tarkoitus aina. 02. Googlen algoritmin kokemukseen perustuvaa ymmärtämistä. Kyllä, vasta kun on tehnyt useita SEO-projekteja, vuosia ja kymmeniä projekteja SEO-sisällön tuotantoa ja analysoi sitä, mitä sen jälkeen tapahtuu pitkällä aikavälillä, silloin oikeasti ymmärtää, mitä pitää ja kannattaa tehdä. Tietysti pitää paljon opiskella ja aina voi opiskella lisää ja Googlen algoritmi muuttuu koko ajan, mutta käytännössä se kokemus on se, mikä tässä sitten oikeasti niin kuin tuloksia tuo. 03. Hakukoneen näkyvyyden avulla saat potentiaaliset asiakkaat kiinni oikealla hetkellä. Kyllä, koska silloin kun asiakkaalla on ongelma tai haaste tai ne etsii tuotteita tai palveluita, ne menee Googleen, niin sieltä sitä etsii. Jos sun yritys löydetään, saat mukana kisassa. Jos ei löydetä, olet ulkona. Hyvin yksinkertaista. 04. 15% hakijoista klikkaa mainoksia ja 85% klikkaa orgaanisia tuloksia. Kyllä, Googlen dataa. Eli mainostamalla tietysti pääsee helposti Googlen etusivulle, mutta vain 15% niistä potentiaalisista asiakkaista klikkaa niitä mainoksia. Loput menee niihin orgaanisiin tuloksiin. Se, mikä on myös viime vuosina ollut niin kuin todella huomattavaa, on se ero, millä ne konvertoituu asiakkaiksi. Mainoksista konvertoituu asiakkaiksi huomattavasti huonommin kuin taas orgaanista näkymisestä. Jos mainoksista konvertoituu asiakkaiksi esimerkiksi 1,5% kävijöistä, niin orgaanisesta ollaan todennäköisesti jossain 3% hujakolla. Se on suunnilleen tuplat yleensä. Oli sitten B2C tai B2B. 05. Kun mainostaminen loppuu, näkyminen loppuu. SEO toimii vuodesta toiseen ilman kuluja. No näinhän se menee. Kun sinne Googlen etusivulle ollaan sillä laadukkaalla sisällöllä päästy, niin sieltä on hyvin vaikea päästä pois. Eli siellä sitten ollaan ja kerätään niitä 85% niistä klikeistä. 06. Kustannustehokkuus ja pienillä vuosi-investoilla saa hyviä tuloksia. No kyllä. On paljon esimerkkejä sekä B2C että B2B pienellä 1 000-2 000 euroa kuukausibudjetilla saa jo todella hyvin tuloksia. Ja jos sitä niin kuin epäilee, niin sitä voi lähteä tekemään ensin pienellä budjetilla. Ja sitten kun näkee esimerkiksi ensimmäisen vuoden jälkeen, että okei, näitä tuloksia tulee hyviä ja tämä on ROI on niin kuin todella korkea, niin sitten voi lähteä pikkuhiljaa lisäämään sitä sisällöntuotantoa ja ottaa ehkä kieliä sen lisää. Se on oman kokemuksen mukaan niin kuin aivan ylivoimaisesti kustannustehokkain digitaalisen markkinan keino edelleen. Yes, siinä varmaan tuli nämä niin kuin tärkeimmät, tietysti paljon muitakin asioita tähän liittyy, mutta jos tämä asia kiinnostaa niin syvällisemmin, niin ottakaapa yhteyttä. Kiitos.